Tervetuloa webinaariin Miten määrität aineistolle käyttöehdot, tutkimusaineistojen lisenssiointi. Tässä esityksessä puhutaan Creative Commons lisensseistä, jotka on standardi lisenssi, kun jaetaan aineistoja, mutta myös standardi lisenssi, kun jaetaan erilaisia PowerPoint-esityksiä koulutustarkoituksessa. Niinpä tämäkin esitys on jaettu Creative Commons nimeä 4.0 kansainvälinen lisenssillä, joka on myös avoin tiede- ja tutkimushankkeen suosittelema lisenssi. Nämä aineistot on valmistellut minun kanssani oikeustieteen ylioppilas Mari Pesola ja minä olen Maria Rebinder, tekijänoikeusasiamies taideyliopistojen tekijänoikeuspalvelusta ja työnantajani on Aalto-yliopisto ja siellä tutkimus- ja innovaatiopalvelut. Tervetuloa seuraamaan tätä webinaaria. Niin kuin me tiedämme, niin digitaalinen maailma toimii standardien avulla. Ja tekniset standardit on tärkeitä, että tiedostoja voidaan liittää yhteen, mutta myös juridiset standardit on tärkeitä. Ja juridisten standardien lisenssien käytön avulla saavutetaan oikeudellinen yhteentoimivuus, joka on myös tärkeää sille, että aineistoja voidaan käyttää, jatkokäyttää ja yhdistellä toisiinsa. Tähän oikeudelliseen yhteentoimivuuteen päästään varsin yksinkertaisilla työkaluilla. Tähän on kehitetty Creative Commons lisenssiperhe. Sen kehitystyö on alkanut Stanfordin yliopistossa Yhdysvalloissa. Tämä uusin lisenssiperhe, 4.0 lisenssiperhe, on nimeltään kansainvälinen lisenssiperhe ja se on valmisteltu kansainvälisessä yhteistyössä. Creative Commons-järjestöllä on kansallisia affiliate organizationeita eri maissa ja Aalto-yliopisto on Suomessa tämä organisaatio, ja itsekin olen osallistunut tähän lisenssin sekä sen muotoiluun että sitten sen suomentamiseen. Eli nämä lisenssit ottaa huomioon erilaiset oikeusjärjestelmät, kuten esimerkiksi EU:n lainsäädännön, joka koskee tietokantoja. Ja standardilisensseiksi on muodostunut erityisesti CC BY 4.0 lisenssi ja CC 0 luopuma. Minkä takia tällaisia lisenssejä sitten tarvitaan? Eikö voitaisiin vaan katsoa laista, miten tämä asia menee? No, tässä meillä ei tekijänoikeuslaki anna kovin hyvää lähtökohtaa aineistojen käytölle tai jatkokäytölle. Tämä tekijänoikeuslain mukainen suoja käsittää lukuisia eri suojatyyppejä ja niissä on vielä muutama alakohta. Eli se, miten tämä suoja muotoutuu, on hyvin moninaista. Ja kenelle tämä suoja muotoutuu, siinä on eri tapauksia. Jos lähdetään vain lain nojalla, niin jokainen osa tietokannasta täytyy tarkastella sen syntymisolosuhteita ja sen ominaisuuksia. Jos se on omaperäinen tietokanta, niin silloin se saa tekijänoikeuslain mukaista teossuojaa. Sitten jos siinä ei ole tätä omaperäisyyttä riittävästi, se voi kuitenkin saada pohjoismaista luettelosuojaa tai sitten eurooppalaista sui generis tietokantaoikeutta. Sitten vielä tässä teossuojassa on kaksi alakohtaa. Se syntyy tekijälle, tutkijalle luonnollisena henkilönä, jos kyse on itsenäisestä tutkimustyöstä. Ja sitten taas tämä tietokantaoikeus teossuojana siirtyy yliopistolle, jos on kysymyksessä epäitsenäinen tutkimustyö. Pohjoismainen luettelosuoja syntyy investoijalle, yliopistolle ja sui generis tietokantaoikeus syntyy investoijalle, yliopistolle. Sitten tähän liittyy vielä nämä oikeuksien siirtosopimukset useimmissa yliopistoissa projekteihin, ulkopuolisen rahoituksen tutkimusprojekteihin osallistuvat allekirjoittaa oikeuksien siirtosopimuksen, eli sitten nämä
silloin, kun tutkimustulokset on myös tutkimusdataa, niin siirtyy sitten tämmöisissä tapauksissa oikeuksien siirron osalta yliopiston omistukseen. Mutta ollaan siis tilanteessa, jossa meillä on eri tahojen omistamaa, erilaisissa olosuhteissa syntynyttä, eri suojamuodoin suojattua dataa. Mitä dataa sitten lisensioidaan? Tutkimuksessa tuotetaan raakadataa ja analysoitua dataa, jolla on itsenäistä informaatioarvoa. Itse asiassa nämä raakadata ei saa teossuojaa eikä edes sui generis erityissuojaa, mutta se voi saada tätä pohjoismaista luettelosuojaa. Ja se, mitä dataa sitten lisensioidaan, niin määriytyy tietysti sen kunkin tutkimusprojektin tavoitteista ja vähintään tulee, yleensä vaaditaan vähintään se, että se tutkimusdata, jolla verifioidaan ne tutkimustulokset, niin se on saatavilla mieluiten julkaistu. Tähän vaikuttaa tämä tutkimusdatan julkaiseminen muun muassa siteerausten määrään. Sitä enemmän siteerauksia saadaan, jos myös tämä artikkelin taustalla oleva tutkimusdata, jonka avulla voidaan verifioida tämän artikkelin tulokset, on saatavilla. Ja kustantajat sekä rahoittajat yhä enemmän vaatii sitä, että tutkimusdata julkaistaan myös, ei ainoastaan tutkimusartikkelit, joissa on ne tutkimustieto, mitä sitä datasta on, miten sitä dataa on käytetty. Esimerkiksi Horizon 2020-hankkeissa niin tutkimusdatan julkaiseminen on default. Tekijänoikeussuojan laatu on sellainen, että se määrittyy sieltä laista käsin, eli se suoja, mikä sille muotoutuu laista, niin käsittää tämän kappaleen valmistamisen ja yleisön saataville saattamisen oikeuden tekijänoikeuslain mukaan. Sui generis -suoja tuottaa oikeuden määrätä työn koko sisällöstä tai olennaisesta osasta, eli epäolennaista osaa saa, siihen ei tarvita lupaa. Ja sitten tämä on direktiivistä määritelty, milloin on käytetty olennaista osaa, milloin epäolennaista osaa. Et taas uusi määritelmä, jonka osalta pitää sitten arvioida, onko käyttö sallittua vai ei, jos ollaan sopimuksettomassa tilassa. Eli tekijänoikeuslaki on, suojan lähtökohta edellyttää monen tyyppistä arviointia, omaperäisyyden arviointia, itsenäisyyden, epäitsenäisyyden arviointia, olennaisuuden, epäolennaisuuden arviointia, ja kaikki nämä arviot on työläitä ja epävarmoja. Mutta tekijänoikeuslaissa on se hyvä puoli, että laki on vaan taustalla luomassa näitä oikeuksia, kertomassa miten ne syntyy ja keille ne syntyy. Tekijänoikeuslainsäädäntö on sopimuksenvaraista oikeutta, eli onneksi voidaan sopia. Eli meidän ei tarvitse jokaisen tietokannan tai jokaisen failin osalta tehdä koko tätä monimutkaista tarkastelua. Jos me sovitaan, miten me käytetään näitä aineistoja, niin silloin me voidaan toimia sen sopimuksen mukaan ja me vältytään erittäin suurelta työmäärältä näiden erilaisten selvitysten osalta, jotka lisäksi antaisi hyvinkin epävarmaa tulosta ja lisäksi vielä tietokannan eri osat todennäköisesti käyttäytyisi eri tavoin, muun muassa suojan keston osalta. Eli tekijänoikeussuojahan on tekijän elinikä plus 70 vuotta tekijän kuolinvuoden päättymisestä ja sui generis -luettelosuoja on 15 vuotta työn valmistumisesta. Toki tässä sui generis -suojassa täytyy ottaa huomioon se, että jos sitä tietokantaa määrällisesti tai laadullisesti olennaisella tavalla muutetaan, niin alkaa taas uusi 15 vuoden suoja-aika,
Eli käytännössä tämä sui generis tietokantasuojakin voi olla ikuinen silloin, kun on päivittyvä tietokanta. Mutta tosiaan, jos me ollaan sopimuksettomassa tilassa, niin sitten alkaa tämä selvitystyö. Ja kun tutkimus on jatkumo ja halutaan yliopistossa aina turvata tämä jatkotutkimuksen mahdollisuus, niin silloin tästä tutkimusaineistojen käytöstä ja jatkokäytöstä tulee sopia. Ja jos me valitaan sellaiset käyttöehdot, jotka on selkeästi määritelty ja niistä on muodostunut kansainvälinen standardi, niin me taataan se, että tutkimusaineistoja voidaan käyttää jatkossa. Ja tämä on myös tutkijoille itselleen, jotka on kerännyt esimerkiksi osana suurta tutkimusryhmää, osaltaan kerännyt sitä tutkimusdataa. Kun se valitaan lisenssi, joka mahdollistaa jatkokäytön, esimerkiksi avoin tiede- ja tutkimushankkeen suositelma CC BY-nimeä, kansainvälinen 4.0-lisenssi, niin myös ne tutkijat, jotka on oman osansa tehnyt siihen tietokantaan, voi jatkossa käyttää sitä siirtyessään esimerkiksi uusiin yliopistoihin, uusiin tehtäviin. Eli se jää jonkun yksittäisen henkilön esimerkiksi tietokoneelle tai jollekin yksittäiselle kovalevylle, joka on tietyssä fyysisessä paikassa, vaan mieluiten data-arkistoon, sertifioituun data-arkistoon tai yleisesti tunnettuun luotettavaan data-arkistoon, jossa se on saatavilla. Tutkijat toki jakaa dataa ilman varsinaisia sopimuksia, mutta lisääntyvässä määrin käytetään näitä standardijuridisia työkaluja. Ja näiden avulla saadaan poistettua nämä esteet aineistojen käytölle sovitulla tavalla. Ja tosiaan nämä tekijänoikeus, luettelosuoja, sui generis, tietokantaoikeus ja ihan tietysti niin kuin se, että se fyysisesti sitä ei löydetä, se ei ole saatavilla, niin voi estää aineistojen käytön, jatkokäytön myös niiltä tutkijoilta, jotka tosiaan osaltaan on ollut sitä keräämistä tietysti kolmansilta tutkimusryhmiltä. Ja tämä tehostaa tutkimusaineistojen käyttöä, nopeuttaa tieteellisten tulosten saamista, kun aina ei tarvitse lähteä uudestaan keräämään samaa dataa, joka on jo aikaisemmin tutkimuksessa kerätty. Tämä Creative Commons-lisenssi ei koskaan pidä käyttää tämmöisenä niin kuin yleislauseena, että nyt lisenssioin tämän Creative Commons-lisenssillä, koska näitä lisenssejä on useita. Niitä on 6 eri lisenssiä ja niissä ne käyttöehdot määritellään 6 eri tavalla. Sen lisäksi on olemassa 7. CC0 luopuma ja siinä se ei ole lisenssi. Lisenssissä määritellään käytön ehdot. Luopumassa vaan luovutaan käytöstä ilman sitä, että tälle luopumalle annettaisiin ehtoja. Avoin tiede- ja tutkimushanke suosittelee lisenssiä nimeä 4.0 kansainvälinen. Niin kuin todettiin, tämä on kansainvälisessä yhteistyössä tehty lisenssi. Ja tämä on käännetty sitten eri kielille. Kaikki nämä kieliversiot on hyväksytty Creative Commons-organisaation taholta. Ja ne on hyväksytty vain sillä ehdolla, että jokaiselle valitulle termille löytyy kansainvälinen lähde, esimerkiksi Bernin yleissopimus. Siinä on käytetty tiettyjä termejä, Euroopan unionin direktiiveissä on käytetty tiettyjä termejä, ja näitä samoja termejä, juridisia termejä on sitten käytetty kansallisissa käännöksissä. Eli nämä käännökset on päteviä, ja ne on huolellisesti tarkastettu, että ne käännökset on myös eri kieliversiot on yhteen toimivia, koska niissä on käytetty myös näitä standardi-ilmaisuja, joita on kansainvälisissä tekijäoikeutta koskevissa sopimuksissa, direktiiveissä ja näin. Näin eteen. Voi käyttää eri kieliversioita, mikä on tietysti tutkimushankkeissa hienoa. Esimerkiksi suomeksi ja ruotsiksi nämä
lisenssit on saatavilla. Ja ensimmäinen kieli, millä nämä kirjoitettiin, on toki englanti. Ja tosiaan myös tämä webinaari on lisenssioitu Creative Commons nimeä kansainvälinen lisenssillä ja nämä materiaalit. Eli jos joku haluaa näitä minun ja Mari Pesolan kirjoittamia materiaaleja käyttää, niin näitä voi vapaasti kopioida kuitenkin niin, että tulee mainita meidät tekijöinä. Eli se on tämä nimeä ehto. Näistä lisensseistä on paljon tietoa verkossa sekä Creative Commons-organisaation englanninkielisellä sivulla että Creative Commons FI suomenkielisillä sivuilla. Nämä Creative Commons Standard-lisenssit on suunniteltu sillä tavalla, että näissä on kolme tasoa. Se niin kuin yksinkertaisin lyhyin taso on tämä lisenssin nimi ja siihen liittyvä logo. Tämä nimeä ehto esitetään tuolla ihmisen kuvalla. Ja se on se ehto, mikä tähän sisältyy. Toinen tapa, millä nämä lisenssit esitetään, on sitten tämmöinen helppolukuinen tiivistelmä lisenssistä englanniksi Human Readable Form. Ja sitten se varsinainen lisenssiteksti, jota siis olen ollut itse kääntämässä tiimini kanssa. Ja siinä oli Henri Tanskanen, Martin von Willebrand, oli ne, jotka siitä pääosan jäännöstyöstä teki. Niin se on sitten tällainen pitkä, myös selkeä, mutta hyvin yksityiskohtainen, huolellisesti laadittu juridinen dokumentti. Ja nämä kaikki kolme linkittyy niin, että hyväksymällä nämä käyttöehdot hyväksyy sen varsinaisen sopimuksen, joka toki on syytä lukea, mutta myös näistä helppolukuisista tiivistelmästä saa pääasiallisia kohtia koskevan käsityksen siitä, mitkä nämä lisenssin ehdot on. Eli silloin, kun aineisto jaetaan tällä lisenssillä tai on jaettu tällä lisenssillä, niin annetaan oikeus kopioida aineistoa ja levittää sitä edelleen missä tahansa välineessä ja muodossa. Ja kun sanoin, esimerkiksi tätä luentomateriaalia voi jatkossa käyttää tai niitä tutkimusaineistoja, joita tällä jaetaan, niin voi käyttää ja julkaista uudelleen sillä ehdolla, että noudatetaan näitä käyttöehtoja, eli nimetään nämä alkuperäiset tekijät. Tällä lisenssillä julkaistuja aineistoja voi myös muunnella, eli voidaan luoda uusia aineistoja, yhdistellä niitä, muokata, ja tämä lisenssi antaa mahdollisuuden myös kaupalliseen käyttöön. EU:ssa ja Suomessa avoimen tieteen yhtenä tavoitteena on myös se, että avaamalla tutkimustuloksia ja aineistoja voidaan myös luoda uutta liiketoimintaa, talouskasvua, työpaikkoja ja saada yhteiskunnallista vaikuttavuutta tällä tavoin. Ja tämä nimeä kansainvälinen lisenssi mahdollistaa myös tämän yhteiskunnallisen vaikuttavuuden yritystoiminnan avulla, koska tämä sallii myös aineistojen, muun muassa tutkimusaineistojen kaupallisen käytön. Ja jotta tämän CC BY-lisenssillä julkaistun aineiston saa käyttöönsä, niin täytyy noudattaa näitä ehtoja. Eli täytyy nimetä lähde asianmukaisesti ja näytän kohta, miten tämä sitten tulee ilmoittaa. Eli siihen itse lisenssiin merkitään se, miten halutaan lähde ja tekijät ilmoitettavaksi. Ja sitten täytyy merkitä, jos on tehnyt muutoksia. Ja sitten kun esimerkiksi lisenssioi Aalto-yliopiston tekemiä aineistoja, Aalto-yliopiston tutkijoiden tekemiä aineistoja tai Aalto-yliopiston mainitaan siinä lisenssioijana tai lähteenä, niin tässä ei saa antaa sellaista vaikutelmaa, että lisenssin antaja jotenkin suosittelisi
tai suosittelisi tätä uutta käyttöä. Ja lisäehtoja ei saa antaa. Ja tämä lisenssi koskee siis sellaista käyttöä, johon tarvittaisiin tekijänoikeuslain nojalla lupa. Eli aikaisemmin oli puhetta siitä, että esimerkiksi tekijänoikeus se ei suojaa raakadataa. Sitten on erilaisia poikkeuksia opetuskäyttöön, tieteellisen kirjoituksen valaiseminen. Jos on olemassa laissa joku poikkeussäännös tai aineisto ei ole niin omaperäistä, että se saisi teossuojaa, eikä saa luettelosuojaa, eikä saa sui generis suojaa, niin silloin sitä saa edelleen käyttää. Eli tämä lisenssi vaan lisenssioi olemassa olevat oikeudet, se ei tuo luvan piiriin sellaista materiaalia, jonka osalta ei lainkaan tarvittaisi lupaa, jos tätä lisenssiä ei olisi. Lisenssi ei anna mitään takuita. Ja yksi asia tutkimusdatan osalta on huomioida, että tämä lisenssi ei lisenssioi henkilötietoja. Eli tutkimusdataan sisältyvät henkilötiedot, ne on sitten ihan oman webinaarinsa arvoinen asia. Nämä CC Creative Commons-lisenssit ei lisenssioi henkilötietoja. Ja muutenkin avoimesti julkaistaessa niin datan täytyy olla anonymisoitua. Ja kun te käytte verkossa katsomassa näitä Creative Commons-materiaaleja, niin jos te avaatte englanninkielisen sivuston joko itse lisenssitekstistä tai näistä lyhennelmistä, niin scrollatkaa se lyhennelmän tai lisenssitekstin sivu alas. Siellä alhaalla lukee aina nämä lista näistä kielistä, joilla tämä lisenssi ja lyhennelmä on saatavilla. Eli tässä on espanjaa, esperantoa, ranskaa, hyvin paljon erilaisia kieliä. On hollantia, norjaa, portugalia, suomea ja ruotsia. Ja nämä jatkuu tämä kääntäminen. Tosiaan tämä käännöstyö on aika vaativaa, koska joka termin osalta täytyy merkitä, mihin kansainvälisen oikeuden dokumenttiin se kyseinen valittu termi perustuu. No, mitä oikeuksia nämä Creative Commons-lisenssit sitten ei kata? Eli ei henkilötietoja, ne ei myöskään koske tavaramerkki- eikä patenttioikeuksia. Eli esimerkiksi Aalto-yliopiston suojattu tavaramerkki, eli sen käyttöön tämä Creative Commons-lisenssi ei oikeuta. Ja sitten vielä nämä varhaisemmat lisenssiperheet, kuten tämä Creative Commons 3.0 lisenssi, niin niissä ne ei ollut tällaisia kansainvälinen nimellä kulkevia lisenssejä. Niissä ei otettu huomioon eurooppalaista sui generis tietokantasuojaa. Eli niitä ei tule käyttää enää näitä vanhoja lisenssejä, vaan tulee, kun itse lisenssioitte, niin käyttää tätä Creative Commons 4.0 lisenssiperheen lisenssejä. Ja tosiaan sitten tästä anonymisoinnista onkin ollut oma esityksensä. Tästä tulee tietosuoja-asetus, joka on voimassa olevaa oikeutta jo nyt, mutta sitä aletaan soveltaa 25.5.2018. Ja silloin ei voida julkaista henkilötietoja ja henkilötiedoista henkilö on tunnistettavissa, jos kohtuullisen todennäköisesti voidaan tunnistaa tämä luonnollinen henkilö.
Ja tästä on sitten asetuksessa johtolause, mitä tämä kohtuullisen todennäköisesti tarkoittaa. Ja siitä on sitten tämmöinen Working Party 29 lausunto anonymisoinnista. Ja sitten siinä on ehkä tämänhetkisessä ohjeistuksessa huomioitava sellainen seikka, että tämä tietosuoja-asetus on käännetty oikein suomeksi, mutta tätä aikaisempi henkilötietojen käyttöä koskeva direktiivi, niin siinä oli juuri tässä kohtaa hyvin onneton käännösvirhe, eli tämä todennäköisyysarviointi oli jäänyt kokonaan kääntämättä se osa siitä direktiivistä. Eli kannattaa tuon vanhan direktiivin osalta lukea tätä VP29 ohjeistusta ja sitä englanninkielistä direktiivitekstiä. Mutta tosiaan nyt tullaan, vuoden kuluttua ollaan jo toukokuun 25. päivä. Sitten tämän henkilötietojen osalta on yhtenäinen EU-lainsäädäntö ja se tietosuoja-asetuksen, ainakin tämä kohta on onneksi käännetty suomeksi oikein. Sitten vielä, tuossa alussa oli puhetta CC0-luopumasta. Sitäkin käytetään laajasti tietokantojen avaamisessa. Silloin ei ole ehtoja, joihin tämä käyttäjä sitoutuu, mutta silloinkin yleensä sanotaan, että toivotaan tai edellytetään tekijöiden, yleensä toivotaan, että tekijät mainitaan tietyllä tavalla. Eli on tämmöiset rules of the road ohjeistus. Ne eivät ole juridisesti sitovia käyttöehtoja, kuten Creative Commons-lisenssit, mutta tietenkin kun tutkimusaineistoja käytetään tieteellisessä työssä, niin silloin lähteet ja tekijät mainitaan hyvän tieteellisen tavan mukaisesti, aivan niin kuin tieteellisissä artikkeleissakaan ei ole käyttöehtona se, että lähteet ja tekijät mainitaan, mutta se kuuluu tietysti tutkimusetiikkaan, että lähde ja tekijät mainitaan. Ja tietysti siltä osin, kun tekijänoikeuslaki suojaa, niin myös tekijänoikeuslaki tätä edellyttää. Mutta CC0 luopumassa luovutaan siis näistä tekijänoikeuslain mukaisista ehdoista, eikä ole myöskään sopimuksen luomia ehtoja nimetä lähde, vaan se on sitten jätetty tämän tieteellisen hyvän käytännön varaan, että tekijät mainitaan. Tämä mahdollistaa sitten semmoisen erittäin suurten tietoaineistojen keräämisen, semmoisen big data-käytön, jossa voisi olla jo hyvin epäkäytännöllistä mainita kaikki tekijät, jos on esimerkiksi 1000 erilaista tietokantaa. Eli tämä mahdollistaa vielä laajemman tutkimustietojen käytön, ja tätä käytetään varsin paljon erityisesti luonnontieteellisen datan osalta. Tästäkin CC0:sta, eli tämä on yleismaailmallinen public domain-lausuma, löytyy lisätietoja. Eli tässä henkilö yksipuolisesti luopuu maailmanlaajuisesti soveltuvan lainsäädännön sallimassa enimmäislaajuudessa kaikista tekijänoikeuslainsäädännön alaisista oikeuksista. Oli ne sitten tekijänoikeus, tietokantaoikeus, luettelosuoja. Ja kun tämä lisenssi on valittu, niin tästä valinnasta pitää kertoa muille ja se lisätään tutkimusaineistojen kuvailutietoihin. Muutenkin tietysti tutkimusaineistojen dokumentointi, kuvailutiedot, metadata on äärimmäisen tärkeitä. Muutenhan ulkopuolisten ei ole mahdollista sitä dataa käyttää, myös omalle käytölle se on tietenkin tarpeen. Nämä kuvailutiedot voi olla osa tätä varsinaista datatiedostoa tai erillistä tekstitiedostoa. Jos aineistoja tallennetaan Tampereen yliopiston yhteydessä toimivaan yhteiskuntatieteellisen tietoarkistoon, niin silloin tämä lisenssi näkyy aineiston kuvailutiedoissa, valittu lisenssi. Ja sitten jos
tutkija esittää lisenssioitua aineistoa esimerkiksi konferenssissa tai seminaarissa, niin silloin lisenssi sisällytetään siihen esitykseen, esimerkiksi PowerPoint-dioihin. Tässä on sitten esimerkki Zenodo-arkistossa julkaistusta tutkimusaineistoista, koskee siitepölypitoisuuksia, jotka on mitattu vuosina 1974-2013. Tässä on ollut lukuisia eri tutkijoita, jotka sitten nimetään tekijöinä. Tämä on lisensioitu Creative Commons Attribution 4.0 lisenssillä, eli samalla lisenssillä, joka on myös avoimen tieteen ja tutkimuksen suosittelema lisenssi. Zenodo sitten antaa tämmöisen mahdollisuuden kertoo eri siteeraustyyleillä nämä tekijät. Eli mennään vähän katsomaan tarkemmin. Zenodoon. On mainittu yksi tapa, miten tätä siteerataan, tämän aineistojen tekijöitä. Ja sitten tässä on kaikki tunnetut siteeraustyylit löytyy täältä, ja niitä voi valita sitten riippuen siitä, millä siteeraustyylillä oma mahdollisesti artikkeli tai muu käyttö kirjoitetaan. Ja Zenodossa voi valita myös sitten tämmöisen yhteisön tämän aineiston ympärille. Zenodossa on pakko valita joku lisenssi ennen kuin tänne laitetaan aineistoja, ja tämä onkin hyvä asia, koska olisi turha säilyttää aineistoja vuosikausia, jos sitten aineistojen käyttö kuitenkin estyisi siihen, että ei ole lupaa käyttää niitä aineistoja, ja täytyisi sitten lähteä näitä tutkijoita ja heidän oikeudenhaltijoitaan metsästämään, eli sitten vielä tekijänoikeus, jos tämän data ehkä ei ylittäisi teoskynnystä, mutta tekijänoikeuskin on vielä sitten voimassa 70 vuotta tekijän kuolinpäivän jälkeen, jos on sellainen aineisto, niin jälkikäteen sitten jokainen käyttäjä hankkisi luvan, jos lisenssiä ei olisi valittu, niin toki tämä juridisen yhteentoimivuuden huomiotta jättäminen estäisi käytännössä näiden käytön, tai ainakaan sitä ei pystyttäisi toteuttamaan laillisesti. Eli tämä on hyvin tärkeä osa tätä aineistojen käytön ja jatkokäytön turvaamista, että valitaan lisenssi tai sitten tehdään muunlainen sopimus. Mutta nämä Creative Commons-lisenssit, kun ne on kansainvälisesti hyvin tunnettuja, niin tarjoaa niin kuin erinomaisen tavan jakaa materiaaleja. Huomaan, että mun aika on jo itse asiassa käytetty tälle aineistolle. Mä mainitsen vielä, että näitä muitakin Creative Commons-lisenssejä on. Jos esimerkiksi ei halua kaupallista käyttöä, niin voi valita tämmöisen non-commercial-ehdon, jos ei halua, että sitä aineistoa saa muuttaa tai muokata
niin voi valita, mutta kaikki nämä pudottaa tietysti jatkokäyttömahdollisuuksia, nämä muut lisenssityypit. Eli tämä CC BY on sallivin ja tietenkin CC0 sitten vielä sallivampi. Kiitos kiinnostuksesta ja nyt mielellään otan kysymyksiä. Siellä ei vielä varsinaisesti ollut. Okei. Okay. Nyt kysyn tämän esitystä. Jos sulla on vielä siinä jotain, jos haluat sanoa, niin en tiedä. Okei. Okay. Ei kysymyksiä ollut ainakaan tällä hetkellä. Joo. Sitten ihan tästä näin, että miten ihan siitä, että miten nämä lisätään, niin ihan vaan kopioimalla itse vaan ihan esimerkiksi tuon esitykseeni vaan kopioin tuon lisenssitekstin Creative Commons sivustolta, valitsin sen lisenssisivustolta. Tästä on oma video creativecommons.fi sivustolla, näin lisäät CC-lisenssin aineistoosi. Ja tosiaan tällä on tämä lisenssi valitsin, josta esimerkiksi tästä lähtee tarjoamaan tätä nimeä kansainvälinen lisenssi, eli itse lisään sen lisenssin esimerkiksi esityksiin sillä, että vaan copy-pastaan tämän tekstin ja sitten tähän voi lisätä sitten tämä teos ja sitten teoksen nimi ja sitten tämä teoksen nimi, jonka tekijä on Maria Rebinder, on lisenssioitu. Ja siihen voi sitten tähän kohtaan teos mainita sen teoksen nimen ja tekijöiden nimet sillä tavalla, kun haluaa, että ne jatkokäyttäjät sen nimeää. Tai tosiaan niin kuin Zenodossa oli edistyneempi tekninen ratkaisu tälle, eli siinä oli sitten tämä siteeraus. Joo. Täällä olisi yksi kysymys, eli sanoit esityksen alussa, että Horizon 2020 rahoitettujen tutkimusaineistot ovat oletusarvoisesti avoimia. Olen luullut, että avoimuutta vaaditaan toistaiseksi vain tietyissä pilottihankkeissa. 2017 se muuttui. Se oli ensin pilottihanke ja sitten 2017 se muuttui, että se avoimuus on default, mutta jos on aikaisemmin aloitettu hanke, niin silloin se menee sen aikaisemman sopimuksen mukaisesti. Mutta nämä 2017, niin siitä tuli se oletus, mutta siitä voi sitten, että ennen se oli niin kuin opt-in, että siihen tosiaan saattoi valita sen pilotin, nyt se on opt-out. Että se on muuttunut, että ensin oli vain julkaisut 100% avoimesti, mutta nyt myös tutkimusaineistojen avaaminen, niin siinä se default on, että ne avataan. Toinen kysymys, eli minkälaista CC-lisenssiä suosittelisit julkaisuarkistoon? No, siinä se riippuu vähän aineistoista. Mä mietin tätä, kun esimerkiksi tietoarkisto, joka on todella hieno ja hyvin hoidettu, niin siinä ei ole näitä standardilisenssejä, vaan tässä on niin kuin saatavuus valittu ja näiden lisäksi voi valita jonkun lisenssin. Jos mun mielestä siis voisi lähteä siitä, että siltä osin kun se soveltuu, niin kyllä mä menisin samoille linjoille kuin avoin tiede ja tutkimus, eli tuon CC BY 4.0 esimerkiksi tällaisille aineistolle. Mutta nämä suojakeinot
eli rajoitettu saatavuus esimerkiksi vain tutkimuksen ylempiin opinnäytteisiin tai vain luovuttajan luvalla, niin nekin saattaa olla tarpeen, jos esimerkiksi ei ole näiden aineistojen osalta, joita ei voida julkaista avoimen tieteen lisensseillä eikä avoimesti. Eli niissä on vaikka pseudonymisoituja tietoja tai ne on asiantuntijahaastatteluja, vaikka taiteilijahaastatteluja tai tällaista, niin silloin nämä muutkin optiot. Eli se riippuu siitä. Mä en usko, että se olisi arkistokohtainen ratkaisu, paitsi jos se arkisto on vain tietyn tieteenalan ja tietyn, jos se olisi esimerkiksi luonnontieteellistä, niin se voi olla jotain mittausdataa, niin silloin CC0 olisi ehkä luontevin, tai sitten CC-BY, mutta myös nämä muut ja ihan tällainenkin, että se on arkistossa, tiedetään mitä siellä on, mutta sitä voi rajoitetusti käyttää vain tutkimukseen tai väitöstutkimukseen ylempiin opinnäytteisiin, niin sekin on joissain tilanteissa aivan perusteltu. Eli nämä on kaikki niin kuin tutkimusprojektin tavoitteet ja aineiston luonne määrää, mutta sen lisenssin ei lähtökohtaisesti arkistoon. Ja niin kuin Zenodossakin voi valita aivan minkä tahansa lisenssin, kunhan valitsee jonkun, mutta siellä on valtava määrä lisenssejä, joita voi valita. Käytännössä se menee kyllä noihin Creative Commons-lisensseihin enimmäkseen.